Elämän tie on kaita tie, jota harvat vain kulkea tahtoo. On tiellä laaksoja, on tiellä keitaita, on surua. Minkälaista sun elämä oli ennen uskontoa? No joo, se oli aika värikästä ja siihen niinku kuului koko ajan melkein semmonen niinku kuolemanvaara. Aloitin siinä heti niinku nuorena aikuisena sen kovien aineiden käytön ja elämä vei aina vankilaan ja vankilasta pois ja sama homma jatku kunnes sitten tuli jossain vaiheessa muutamia vuosia sitten semmonen niinku, että mä en jaksa enää ja siinä se pyöri tuommoista koko sen aikuisiän.